Kiinnostaako sua, Jani, syödä salaattia aina siinä perinteisessä muodossa? Joo. Eikö se olisi kauhean kiva syödä sitä jollain muulla tavalla? Olis. Pitäisikö meidän koittaa jotain uutta? Koitetaan vaan. No helvetti. Saisiko ensimmäisen raaka-aineen? Kiitos. Anna mullekin ottaa. Joo. Salaatti on hyvä pilkkoinen. Se laittaa tonne. Noin. Koska salaatti ei ole salaatti ilman salaattia. Kiitos. Joo, hyvä. Kiitos. Aivan vähän sinne. Juusto on hyvä. Oh. Joo, aha. Mitä varten tää on? Mä otan vähän näitä tästä pois. Ota vaan. Noin. Tanssi paikalta. Ei sotketa paikkoihin. Hei, oot me salaatin kastiketta. Mä pistin. Joo. Sit lähtee. Hyvä. Ja siinä ei kauaa mennyt. No ei saatana mennyt. Ei muuta kuin ruveta nauttimaan. Joo. Joo. Laita siihen vaikka ne... Joo. Yksi vielä, että se on kuvaajalle. Joo. Joo, kuvaaja voi pikkuhiljaa tulla Kivuttaako sieltä. tänne tai... Oi, että se on hyvän näköistä. Aika tämmöstä kiinteitä sanois. No niin. Tuosta. Joo, kippis. Kiitos. Ui! Vitu kuvatus. Ei tämmöistä paskaa voi syödä. Kato, jollekin se Se maistuu. tykkää siitä. Noniin, tuus tähän keskelle ja näytä kaiken, miten sitä nautitaan. Siihen. Joo. No. Moi! Niin. Pohjalla kautta. Ulos se. Hyvä. Ota se. Aika pöljä säkin on. Kiitos. Joo, kiitos. Tää Ei tässä maistu pahalle. Mä vaan tän pois päältä saa kohtaa. Kiitos.